Amnesiaa. Itse asiassa pelataan Custom Storya. Ja mikä olisikaan parempi Custom Story kuin mun itse tekemä Custom Story. Noin, siis... ajattelin pelata itse tekemän Custom Storyn täällä. Sillä en ole vähän aikaa niihin koskenut ja olisi varmaan ihan nostalgista pelata niitä. Mitäs pelattais? Stengala ei, se ei oo mun... Toi on lyhyt. Toi ei oo valmis. Andrew Story. Pelataanko se? Joo, pelataan se. Pitäisikö vaan juosta tän läpi? Jos menet muista, missä kaikki on. Mis täällä oli joku? Lockpick, joo. Täs crosshairi. Mulla ei oo. Niin, nyt on. Helpottaa vähän pelaamista. Mistä luulu avain jossain? Ei muuten ollu. Okei. Okay. Noni. Eiks me edetä juosta? Se tänne. Näköjään tulee. Se meni. Se vaan teleporttas pois. Okei. Selvä. Missä sitä tää? Joo. Jatketaan matkaa. Main halliin. Okei, hetkinen, miten sitä meni? Salunaa. Mutta voinko mä asetuksista laittaa pois noin flashbackit, kun käytin varmaan vähän liikaa niin tässä Custom Stories. Ei, en pysty. Where did the Baron go? Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime! Or at least until tomorrow! Okei.
Okei, ootas, mites toi meni? Tarvitis me sen sorkkarautan? Hyvällä tuurilla se on jossain täällä. Olisiko jossain pöydällä? Joo. Flashbackit on kyllä vähän rasittavia, ne ei tuo mitään lisää syvyyttä tähän tarinaan. Ja sit mä oon vaan varmaan heittänyt ne tähän, koska ne oli niin siistejä siihen aikaan. Sä et hakea mitään. Ei mun muistaakseni. Lukossa. Sieltä tuli punaista varjoa. Täällä se. Huonolla tuurilla tähän tulee pikku glitchi, eli tuosta sienistä saatava juttu niinku menee lattian läpi pois kartasta, mutta toivotaan ettei mene. Ei menny. Hetkinen, nappaa se. Voi ei. Onne. Ja mitäs muuta täällä oli? Oliks sen... mites se nyt meni? Ai niin. Okei, toi on vähän aika ällöttävää. Meni jää. Tuo tonne. Anteeksi, mä oon ihan kipeä, valtavan kipeä. Sit mennään sulattaa se portti. Ja jatketaan matkaa viemäreihin. Ai niin, joo. Joo, tuo paikka täyttyy nyt sillä samalla punaisella varjolla.